Herra paimenena, mulla matkallainen, mitään muuta ei puutukaan. Niitylle vihreille vie lepämän, vesi lähteille muut johdattaa. Pimeässä laaksossa, vaikka kulkisinkin, mitään pahaa mä pelkäisi en, sillä kanssani mun olet isä taivainen, sauvallas kotiin johdataan. Juhlapöydän valmistat syödäkseni, eten vihollisten silmien. Sinä pääni voitelet öljyllä, annat maljan yli vuotavan. Pimeässä laaksossa, paikkaa kulkisinkin, mitään pahaa mä pelkäisi en. Sillä kanssani mun olet isä taivainen, sauvallas kotiin johdataan. Sinun hyvyytesi ja laupeutesi seuraavat elinaikaani. Minä saan asua Herran huoneessa loppuun asti päivieni. Pimeässä laaksossa, vaikka kulkisinkin, mitään pahaa mä pelkäisi en. Sillä kanssani mun olet isä taivainen, sauvallas kotiin johdataat, sauvallas kotiin niin kuin peura veden äären halajaa, niin sieluni halajaa Jumalaa. Niin kuin peura veden äären halajaa, niin sieluni halajaa Jumalaa. Minun sieluni janoa sua Jumalaa, mä milloin sun kasvos nähdä saan. Sieluni janoa sua elävää Jumalaa, mä milloin sinun luonas olla saan. Minun sieluni, miksi olet niin levoton? Odota Jumalaa sun auttajas. Minun sieluni, miksi olet niin levoton? Odota Jumalaa sun auttajas. Minun sieluni janoa sua Jumalaa, mä milloin sun kasvos nähdä saan. Sieluni janoa sua elävää Jumalaa, mä milloin
sinun luonas olla saan. Vain Herrassa on minun turvani. Hän on apuni ja kallioni. Vain Herrassa on minun turvani. Hän on apuni ja kallioni. Minun sieluni janoa sua Jumalaa, mä milloin sun kasvos nähdä saan. Sieluni janoa sua elävää Jumalaa, mä milloin sinun luonas olla saan. Mä milloin sinun kasvos nähdä saan. Jumalan armoa ja rauhaa sinulle, ystävä, joka olet siellä ehkä netin ääressä ja tällä tavalla otat osaa tähän meidän ehtoollisjuhlaamme. Ja todellakin tänään me saamme viettää Herran ehtoollista ja sinä voit ottaa tähän ehtoollispöytään osaa siellä kotona. Ja me haluamme myös rukoilla tässä tilaisuudessa ja haluamme siunata sinua ja me siunaamme myös leivän ja viinin. Minä haluan jakaa teille jotakin täältä Jumalan sanasta tähän uuteen tulevaan vuoteen, mitä me odotamme. Ja niin kuin meillä on tapana sanoa, että jos Herramme suo ja jos me elämme, niin meillä on hyvä tuleva vuosi ja saamme elää tätä maanpäällistä elämää Kristuksen kanssa. Ja uusi vuosi onkin sellainen asia, että me katsomme eteenpäin ja tulevaan ja siihen kaikkeen, mitä me odotamme, ja menemme sinne Kristuksen kanssa. Eikö niin? On hyvä mennä Kristuksen kanssa. Ei tarvitse mennä yksin. Me tarvitsemme taivaallista apua ja me tarvitsemme armoa. Ja tämä armo, me voimme saada sen jokainen lahjana. Ja kun me olemme tänään ehtoollisjuhlassa, niin haluankin tästä jonkun sanan tänään jakaa. Nimittäin Jumalan armo, joka on meille annettu taivaallisena antina ja lahjana ilmaiseksi. Se on niin ihmeellinen, meidän tulee myöskin ymmärtää se. Me voimme ymmärtää sen uskon kautta. Sitä on hankala selittää. Armo on jopa sanottu, että se on epäoikeudenmukainen. Sitä on hankala järjellisesti selittää. Se on vaan Jumalan rakkauden osoitus, Jumalan, joka on hyvä. Meillä tulee siis olla oikeanlainen tieto Jumalasta, tai voidaanko sanoa oikeanlainen käsitys Jumalasta, millainen hän on. Luen täältä Jumalan sanasta teille, täältä Jobin kirjasta ja täältä sen ensimmäisestä luvusta. Uusin maassa oli mies, jonka nimi oli Job. Tämä mies oli nuhteeton ja rehellinen, pelkäsi Jumalaa ja karttoi pahaa. Ja sitten kun me menemme eteenpäin tätä samaa Jobin kirjaa, me luemme tällä tavalla, miten Jobin elämässä tilanteet muuttuu luvusta 16 ja sieltä 12. Näin sanoo Job. Minä elin rauhassa, mutta hän peljätti minut. Hän tarttui minua niskaan ja murskasi minut.
Hän asetti minut maalitaulukseen. Hänen nuolensa viuhuvat minun ympärilläni. Hän halkaisee munuaiseni säälimättä, vuodattaa maahan minun sappeni. Hän murtaa minun aukon toisensa jälkeen ja ryntää kimppuuni kuin soturi. Minä ompelin säkin iholleni ja painoin sarveni tomuun. Minun kasvoni punoittivat itkusta ja silmäluomillani oli pimeys. Vaikkei ole vääryyttä minun käsissäni ja vaikka minun rukoukseni on puhdas. Ja sitten luemme täältä psalmista 103. Ja sieltä alusta luemme Daavidin virsi. Kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on hänen pyhää nimeänsä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unhota mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella, joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellään niin, että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotkan. Jobin kirjasta ollaan sanottu Raamatun tutkijoiden toimesta näin. Jotkut heistä ovat päätyneet tutkimuksissaan sellaiseen lopputulokseen, että se on Raamatun vanhin kirja. Ja Job oli tällainen hurskas mies. Hän eli Jumalan, hyvän Jumalan siunauksessa. Hän pelkäsi Jumalaa, teki hyvää. Hän oli muun muassa köyhien ja kurjien isä. Sanotaan tällä tavalla, hän auttoi heitä kaupunkimatkoillaankin. Hän meni sinne kaupungin porttiin ja hän meni köyhien ja kurjien luo. Ja antoi heille apua ja osoitti heille tietä. Hänen käsityksensä Jumalasta saa ehkä tällaisen särön ja muutoksen. Hän puhuu jopa, että minä olen Jumalan maalitauluna. Ja siinä tapahtuu tällainen tilanne Jobin elämässä. Ja siellä Jobin luona sitten jopa tulee tällaisia vieraita käymään ja he sanovat Jobille näin, kun hän siellä tuhkakasassa on ja sinne tuhkakasaan tulee sitten vieraita käymään ja he sanovat näin, että kyllä sinä Job olet varmaan tehnyt jotakin syntiä tai väärää, siksi tämä on sinulle tullut kaikki. Ja tällaiset tuhkakasan vieraat käyvät siellä vielä vinoilemassa kaiken kukkuraksi tälle Jobille, joka ei ole tehnyt mitään väärää. Luetaan täältä muutama kohta. Millainen käsitys sinulla on, millainen käsitys meillä on Jumalasta? Jumalan sana itse, mikä meille on armossa annettu, on kyllä niin ihana asia meidän elämässä. Me voimme löytää täältä Jumalan sanasta ja käsittää, millainen Jumala on, millainen Kristus Jeesus on, millainen hänen pyhä, hyvä henkensä on. Meille sanotaan Raamatun alussa, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Siellä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. Meidät on siis luotu Jumalan kuvaksi, meidät vaillinaiset ihmiset, Jumalan kuvaksi, itse taivaallisen Jumalan kuvaksi. No sitten tämä langennut maailma, joka lankesi syntiin ja me ihmiset, millaiseksi meidän kuvamme puolestaan sitten muodostuu Jumalan silmissä. Kaikki ovat syntiä tehneet ja tarvitsevat Jumalan armon, sanotaan roomalaiskirjeessä. Ja sitten tämä hyvä Jumala haluaa rakentaa tämän langenneen kuvan jälleen sellaiseksi kuin se alussa oli, tai antaa sille pelastussuunnitelman takaisin siihen, mitä se oli. Ja Jumala hyväksyy meidät langenneet. Ja luetaankin tästä roomalaiskirjeestä, mitä täällä sanotaan meille tämän langenneen kuvan
eheyttämisestä. Roomalaiskirjeen 8. luku ja 30. jae. Mutta jotka hän on edeltä määrännyt, ne hän on myös kutsunut. Ja jotka hän on kutsunut, ne hän on myös vanhurskauttanut. Mutta jotka hän on vanhurskauttanut, ne hän on myös kirkastanut. Jumala haluaa vanhurskauttaa ja muuttaa, tehdä jälleen synnittömäksi. Sitä se tarkoittaa tämä vanha suomen kielen sana, tehdä jälleen eheäksi, synnittömäksi, synnittömäksi julistetuksi Jumalan silmissä. No sitten puolestaan Kristus, joka tämä voi tehdä, on taivaallisen isän täydellinen kuva, että me voimme käsittää sen. Luetaan täältä jotakin tästä. Kristus on puolestaan taivaan isän täydellinen kuva. Hebrealaiskirjeen 1. luku ja täältä alusta. Sitten kuin Jumala muinoin monesti ja monella tapaa oli puhunut isille profeettain kautta, onhan näinä viimeisinä päivinä puhunut meille pojan kautta, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi, jonka kautta hän myös on maailman luonut, ja joka ollen hänen kirkkautensa säteily ja hänen olemuksensa kuva, ja kantaen kaikki voimansa sanalla on, toimitettuaan puhdistuksen synneistä, istunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa, tullen enkeleitä niin paljon korkeammaksi, kuin hänen perimänsä nimi on jalompi kuin heidän. Nyt Kristus on kuva myös Jumalasta. Kun me löydämme siis Kristuksen, me voimme löytää taivaan isän, millainen hän on. Ja näin Jeesus myös sanoi Johanneksen evankeliumissa, kuinka jos te löydätte minut, te löydätte myös sen, joka on minut lähettänyt. Me puolestaan sitten olemme taas Kristuksen kuvan kaltaisiksi. Meidän tulisi tulla enempi ja enempi sellaisiksi ja olla sen kuvan heijastajia muille ihmisille, että he voisivat tulla tämän hyvän ja armollisen Jumalan luo ja ymmärtää, huomatkaa, millainen tämä Jumala on, kenen luokse kannattaa tulla ja on ainoa tie, joka meidät voi pelastaa. Luetaan täältä Matteuksen evankeliumista, mitä siitä meille sanotaan. Matteuksen evankeliumin 5. luku. Luetaan sieltä ja 44. jae. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisianne ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat, että olisitte isänne lapsia, joka on taivaissa. Sillä hän antaa aurinkonsa koittaa niin pahoille kuin hyvillekin ja antaa sataa niin väärille kuin vanhurskaillekin. Taivaan isän lapsia, sen, jonka me ymmärrämme ja käsitämme, me vajavaiset ihmiset. Tämä on hyvin ihmeellistä kaikki tämä. Jobille tuli siis tällainen särö tässä tilanteessa ja hänelle tultiin sanomaan, että se on hänen aikaansaannoksia ja hän myös valittaa Jumalalle tästä tilanteestaan. Entä voiko olla niin, että sinulle tai minullekin voi tulla tällainen särö? Voi olla näin. Meidän sielumme, meidän sisäinen maailma, tiedättekö, kaipaa taivaan isää. Minä voin teille sanoa itsekin tässä, kun tässä seison ja puhun, vaikka olen aikuinen mies ja sinä, joka katsot ja kuuntelet tätä kaikkea, mitä Jumalan sana meille puhuu, millainen taivaan isä on.
Me kaipaamme isää, me kaipaamme puolustajaa, me kaipaamme sitä jotakin, joka on voimakas meitä auttamaan, ja sitä jotakin, joka voi johdattaa meidät pelastukseen, jos me emme sitä tunne. Ei ole sellaista, tiedätkö, olemassakaan edes sellaista. Olen elämässäni nähnyt, sinä olet ehkä nähnyt, ja minäkin olen luullut olevani luja ja voimakas. Mutta tiedätkö, ei ole olemassa tuolla kaikista kovimmissakin paikoissa, minne ihminen voi joutua, sellaista miestä, joka kuitenkin nukkuessaan, kun hän on unessa ja nukkuu, joskus ei olisi siellä salaisesti kaikessa siinä. Ei ole olemassa sellaista henkilöä, kun Jumala koskettaa rakkaudellaan ja armollaan. Jeesus Kristus on se, joka koskettaa ja osoittaa isän luokse tietä. Ei ole ketään sellaista, joka ei tuntisi jotakin siinä tilanteessa. Me kaipaamme tätä puolustajaa ja hyvää isää. Vihollinen, sielujemme vihollinen voi myös tehdä tällaisen särön, että me menemme syrjään Jumalasta tai joudumme sivuraiteille ja ajattelemme niin kuin Job. Hän voi saada sen aikaiseksi. Huomatkaa, ei Jumala. Meidän oma syntimme voi saada sen aikaiseksi. Meidän voi tulla myös sairauksia niin kuin Jobille. Tai tämä maailma, mikä on meidän ympärillämme, voi saada meidät kokemaan tuskaa ja ahdistusta. Silloinkin on vastaus Jumalan luona, hän joka ei meitä hylkää eikä jätä. Jumala on rakkaus ja se on oikeanlainen käsitys Jumalasta. Jumala pysyy samana. Hän hyväksyy sinut, ystävä. Hän hyväksyy minut, koska maksu on maksettu 2000 vuotta sitten kertakaikkisesti niille, jotka tulevat Kristuksen luokse. Meillä voi olla todellakin myös vääränlainen käsitys. Siihen voi vaikuttaa monet asiat, mutta tämän päivän viestimme on se, ymmärrä se, millainen Jumala on. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Jeesus Kristus pysyy samanlaisena. Tänään me saamme ottaa osaa Jumalan pöytään, niin kuin sanotaan. Olemme ehtoollisjuhlassa ja me tarvitsemme tulevaan vuoteen, jos Jumala suo, me tarvitsemme puolustajaa. Me tarvitsemme tietää, että se särö, mikä on voinut tulla, se on eheytetty. Sinun tarvitsee tietää se. Sinun tulee ottaa vastaan uskon kautta tältä hyvältä Jumalalta ja Kristukselta tämä täytetty työ. Job koki tällaisen tilanteen, mutta Job sai elämänsä opetuksen siitä, kuinka hyvä Jumala on. Luetaan täältä Jumalan sanasta. Mennään tänne Jobin kirjan loppuosiin, mitä täällä meille lukee täällä. Jobin elämä sai ihmeellisen kosketuksen Jumalalta ja hän sai tietää ja ymmärtää käsityksen, millainen tämä taivaan Isä ja Jumala, pyhä Jumala on. Job 42 ja luetaan täältä
10. jakeesta eteenpäin. Ja kun Job rukoili ystävänsä puolesta, käänsi Herra Jobin kohtalon, ja Herra antoi Jobille kaikkea kaksin verroin enemmän kuin hänellä ennen oli ollut. Jumala käänsi Jobin tilanteet. Hän ymmärsi aikaisemmin. Laitan käteni suuni eteen. En tiennyt kuulopuhelta, olin kuullut sinusta, Jumala. Enää en sano mitään. Opeta sinä minua. Sinä olet pyhä ja hyvä. Jumala ei lukenut syyksi näitä Jobin sanoja edes, mitä hän sanoi. Job rukoili myös näiden ystäviensä puolesta. Nämä tukkakasassa vierailleet ystävät, jotka sanoivat, Job on kyllä tehnyt jotakin väärin, hänessä täytyy olla jotakin, saivat myöskin omanlaisensa kokemuksen Jumalasta. Jumala oli, huomaatko, kaikille armollinen. Hän oli tukkakasan vieraille armollinen. Hän oli armollinen Jobille. Tiedätkö, hän on armollinen sinulle. Hän haluaa, että mekin rukoilemme toistemme puolesta ja annamme anteeksi. Tämä on tämän uuteen vuoteen tähtäävän ehtoollisjuhlamme sanoma. Ota ystävä vastaan tästä ja ota tästä kiinni uskon kautta Jeesuksen nimessä. Amen. Päivä on tuleva, voiton päivä valtava. Taivas ei pilven käy, eikä kyyneleitä näy. Silloin rauha ikuinen alkaa luona Jeesuksen. Päivä tuo ihana on tuleva. Päivä tuo valtava, kun saan Herran kohdata. Silloin katson kasvoihin tuon rakkaan kalliin mestarin. Ja hän tarttuu käteen mun ja levon antaa siunatun. Päivä tuo ihana on tuleva. Siellä ei surua, eikä kuorma kanneta. Sairaus poissa on, sekä muisto tappion. Pääsen luokse Herrani, joka kuoli estäni. Päivä tuo ihana on tuleva. Päivä tuo valtava, kun saan Herran kohdata. Silloin katson kasvoihin tuon rakkaan kalliin mestarin. Ja hän tarttuu käteen mun ja levon antaa siunatun. Päivä tuo ihana on tuleva. Tahdothan sinäkin tulla taivaan kotiin. Anna siis syömmesi täysin Jeesuksellesi. Jos vain Herran uskomme, taivaan maassa kohtaan me. Päivä tuo ihana on tuleva. Päivä tuo valtava, kun saan Herran kohdata. Silloin katson kasvoihin tuon rakkaan kalliin mestarin. Ja hän tarttuu käteen mun ja levon antaa siunatun. Päivä tuo ihana on tulevaa.
Päivä tuo valtava, kun saan Herran kohdata. Silloin katson kasvoihin tuon rakkaan kallin mestarin. Ja hän tarttuu käteen mun ja levon antaa siunatun. Päivä tuo ihana on tuleva. Herran pöytä on valmistettu ja me voimme ja saamme ottaa osaa tähän Herran pöytään ja pyhään ehtoolliseen. Luen täältä teille ehtoollisen asettamisen sanat täältä Luukkaan evankeliumista. Ja hän otti leivän, kiitti, mursi ja antoi heille ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan. Tehkää se minun muistokseni. Samoin myös maljan aterian jälkeen ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka teidän edestänne vuodatetaan. Kiitos Herra Jeesus, että me saamme Herra sinun nimessäsi, Herra, rukoilla ja myöskin sinun pyhässä nimessäsi ja siinä täytetyssä työssä, minkä olet tehnyt meidän edestämme. Me saamme uskon kautta ottaa kiinni tästä ja uskoa Herra sen, mitä sinä olet puhunut meille, meille Jumalan lapsille, jotka sinussa ovat. Herra, kiitos, että sinä olet meidät niin kuin puuhun liittänyt, Herra, ja me olemme oksat, sinä olet puu. Ja me saamme olla, Herra, osana Kristusruumista. Kiitos, Herra, että sinä olet kaiken terveyden lähde ja sinä olet anteeksiannon lähde ja sinä olet meidän vapahtajamme. Herra, sinä kuolit meidän syntiemme tähden ja vapahdit meidät syntiveloista. Annoit anteeksi, armahdit meidät, vapahdit meidät. Kiitos Herra, että tässä hetkessä me saamme Herra tulla sinun luoksesi ja antaa taakkamme Herra ja ottaa uskon kautta tämän vapahduksen vastaan. Jeesus, anna meille anteeksi ja me muistamme Herra sinun liittosi. Herra, liitto mikä on sinun ruumiisi, joka on murrettu meidän edestämme, liitto, mikä on tehty sinun veressäsi, ja Herra, se on meidän edestämme vuodatettu. Kiitos Herra, että sinä näin vaikutat, uskon kautta otamme osaa tähän armoon, suureen armahdukseen, minkä olet antanut meille, ja ylistämme ja kiitämme sinun nimeäsi. Aamen. Varjoihin maailman, tuskan kuolemaan, saapui kirkas valkeus, sana Jumalan. Toivon toi hän kansoille maan, kuolema on jo voitettu, siksi iloitan nyt saa. Immanuel, Jumala kanssamme, maailmaan saapui Kristus Herra, vapahtajamme. Immanuel, Jumala kanssamme, valkeus koitti maailmaa.
Lapsi synty meille, poika annettu on. Harteillansa kantaa hän valtakunniaa. Nimensä on ihmeinen neuvonantaja. Väkevä hän on Jumala, rauhan ruhtinas. Immanuel, Jumala kanssamme. Maailman saapui Kristus Herra, vapahtajamme. Immanuel, Jumala kanssamme. Valkeus koitti maailmalle, pimeys väistyi pois. Puolellamme on Jumala vastaan, kuka voi olla. Poikansakaan ei säästänyt meitä pelastakseen. Hän saapui johtamaan meidät vapauteen, kahlet katkaisemaan synnin orjuuden. Immanuel, Jumala kanssamme, maailman saapui Kristus Herra vapahtajamme. Immanuel, samme valkeus koitti maailmalle, pimeys väistyi pois. On aallot suuren meren, mahtavampi myrskyvaahtopäineen. Mutta mahtavin on Herra korkeuksissa. Hän on Jumala iankaikkinen. Hän on Jumala iankaikkinen. Kuinka virrat pauhaavat, ne pauhaa kohisten ja jylisten. Niiden voima on suuri ja mahtava, mutta suurempi on voima Jumalan. Mahtava on aallot suuren meren, mahtavampi myrskyvaahtopäineen. Mutta mahtavin on Herra korkeuksissa. Hän on Jumala iankaikkinen. Hän on Jumala iankaikkinen. Sinun sanasi varmaa ja totta on. Se kestää halki aikojen. Sanallasi maailman kerran loit, sanallas myrskynkin hiljensit. Mahtavat on aallot suuren meren, mahtavampi myrskyvaahtopäineen. Mutta mahtavin on Herra korkeuksissa, hän on Jumala. Iankaikkinen, hän on Jumala, iankaikkinen. Pyhä Herra on sinun nimesi, sinun eessä kaikki kerran polvistuu. Sinä olet aina ollut, tulet olemaan.
ikuinen on valtasi, Jumala. Mahtavat on aallot suuren meren, mahtavampi myrskyvaahtopäinen, mutta mahtavin on Herra korkeuksissa. Hän on Jumala iankaikkinen. Hän on Jumala iankaikkinen. Oot Herrani, kuninkaani, en tiedä mihin suuruuttasi vertaisin. Oot kaikkeni, oot aarteeni, ei ole mitään johon sinut vaihtaisin. Anna mun viipyä sun pyhyydessäs, Jeesus. Anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan, sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Oot turvani, oot suojani, en pelkää mitään, kun sä katsot puoleni. Oot toivoni, unelmani, se täyttyy kerran, kun saan nähdä kasvosi. Anna mun viipyä sun pyhyydessäs, Jeesus. Anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan, sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Anna mun viipyä sun pyhyydessäs, Jeesus. Anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan, sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Isä taivaan, sua kunnioitan. Isä taivaan, sua kunnioitan. Eessäs polvistun, palvon, sua rakastan mä tahdon. Isä taivaan, sua kunnioitan. Poika Jumala, ihmeellinen, Herra Jeesus, olet ihmeellinen. Synnit syömestäin veit, hengen temppeliksein teit, Herra Jeesus,
olet ihmeellinen. Pyhä Henki, sinä lohduttaja. Pyhä Henki, sinä puolustaja. Elät mun syömessäin, johdat tielläin eteenpäin. Pyhä Henki, sinä lohduttaja. Elät mun syömessäin, johdat tiellä eteenpäin. Pyhä Henki, sinä lohduttaja.